Meillä on esittelyssä nyt kyytisovelluksen prototyyppi, eli kyseessä on Augmented Reality, lisätty todellisuus. Meillä näkyy nyt kuvassa tämä perus iPhone-sovellus tällä kertaa vain iPadissa. Ideana siis, että me nähdään ympäristön bussipysäkit, niiden aikataulut, ratikat livenä, taksitilaukset, kaukojuna-aikataulut ja niin edespäin. Ja tämä on sekä teknologiatesti, mutta tässä tapauksessa myös käytettävyystesti, eli me haluttiin tehdä mahdollisimman helpoksi, niin että miten me saadaan sitä lisättyä todellisuutta näkyviin. Mä käännän tämän sovelluksen vaakaan, jolloin se vaihtaa videokuvan näkyviin. Ja siellä näkyy bussipysäkkien nimiä ja vuoronumeroita sekä etäisyys. Mitä kauempana se on, sitä pienempänä se tässä kuvassa näkyy. Ja me ollaan nyt tässä Kontulan metroaseman nurkilla, niin tuolla metron suunnassa siellä on sitten aika läjä näitä pysäkkejä. Eli siellä on Kontulan metrot ja siellä tulolinjat, bussilinjat ja niin edespäin. Täällä suunnassa Keinulaudantien pysäkit 295 metriä ja 266 metriä. Tosiaan tämä käyttöliittymä toimii näin, että kun sä käännät, niin se pehmeästi vaihtaa sen sitten videokuvaan, tuota lisätyn todellisuuden siihen päälle. Ja vielä jos me käännetään tää vaakaan, niin silloin se vaihtaa tämän pehmeästi karttakuvaksi, jossa näytetään nämä pysäkit. Ja tosiaan meillä on siellä tää myös kääntyy sitten kompassilla. Jos kiinnostaa, niin käy katsomassa kyyti.blogspot.com.